ratkaas, missä sitä tällä hetkellä ollaan. No, jälleen kerran eksyttiin tänne Rukatunturin maisemiin Kuusamoon ja ei oikeastaan liiemmin suunnitelmia, että mitä täällä nyt tehdään. Ollaan noin 5 päivää täällä vai mitä, 4 päivää täällä vähän tehdään kaiken näköistä ja ajateltiin nyt lähteä ensimmäisenä päivänä vähän seikkailemaan tänne, kun ruska alkaa olla aika lailla parhaimmillaan, niin kiivetään nyt tonne Rukatunturin huipulle ainakin aluksi. En tiedä sitten, että kuinka raskasta touhuu se on, mutta kohtaan se selviää, että eihän täällä porukkaa oikein juuri ole, niin aika rauhassa saa mennä. Ja keli on nyt semmonen ihan hyvä, että ei saada vettä, mutta 4 astetta taitaa lämmintä olla, jos niin voi sanoa, että hieman vilpsakka, mutta toki se pukeutumisella voidaan sitten paikata. Mutta lähdetään vähän kävelemään ja katsotaan, mitä tästä tulee. Huhhuh, aikamoista selvittiin tänne huipulle. Noin 30 minsaa meni, kun tosiaankaan ei ole liiemmin harrastettu tuota kävelyä, varsinkaan tällaisessa tunturissa. Eli kyllä tänne vähän matkaa on, että olisiko tää noin 500 metriä korkea. Ihan ei olla huipulla, että muutamasta metristä kiinni, mutta ihan siistit maisemat täällä on, että kameran rullalle tää ei toki näytä läheskään samalta, että mitä tää todellisuus on, mutta kyllä tässä saa vähän kuvaa, että miltä tää näyttää. Ja varmaan kuulette videolta kenties vähän tuulen suhinaakin, eli tuuli täällä huipulla käy. Se kuuluu asiaan. Ihan siisti mesta kyllä retkeillä. Tässä näkee kyllä tosi kauheasti, että vaikka tää on vasta Pohjois-Pohjanmaata, niin kyllä täälläkin on hienot maastonmuodot jo. Että oli kyllä hieno tai hyvä valita tulla tänne vähän patikoimaan. Toistaiseksi ainakin näyttää siistiltä ja tää on tosiaan vasta ensimmäinen päivä, kun täällä vähän retkeillä. Tältä täällä huipulla tosiaan näyttää, eli laskettelukeskus on kyseessä ja nyt muuten tuulee aika paljon. Mä lyön varmaan kameran kiinni ja hölötellään taas kohtapuoliin jotain vähän lisää. Siellä siinä tää Rukavillake, eli se Rukakeskus ja sitä kohden oltaisiin lähdössä. Huipulla tuulee, mutta alamäki on onneksi aina mukavaa, kun sen pystyy vaan vauhdikkaasti hoitamaan. Eli kyllä tossa kiipeämisessä hommaa riittyy, mutta nyt onneksi palkinto koittaa, eli päästään vähän alamäkeen kävelemään. Tänne tunturin juurelle on nyt selvitty toiselle puolelle, eli olikin aika helppo homma tulla alamäkeen. Että ei ajateltu, että se olisi ollut ihan noin helppoa, mutta se oli kuin leikkiä vaan sieltä, kun tassuteltiin alaspäin. Ja no, nyt täytyisi keksiä, että mitä sitten seuraavaksi tehdään. Varmaan kierretään ihan käylytietä pitkin tonne toiselle puolelle takaisin, että ei viitsitä lähteä uudestaan kipuamaan tonne. Käveltiin tosiaan tästä Rukan kylän läpitte, eli hieman hiljaista täällä on, mutta toki ei ollut mikään yllätys, mutta ihan siisti mesta, että on vähän kaikennäköistä kauppaa ja liikettä ja kaikkea löytyy. Ja pitäis tästä nyt vaan patikoida sitten käylytietä pitkin sinne toiselle puolelle vaan. Ja no, en tiedä, ihan mukava tämmönen aloittelulenkki, nyt alkoi ilmeisesti satamaan vettä. Ihan ei taida kelin puolesta vielä kelkkailemaan päästä, mutta ei siihen käynyt mene kuin enää 2 kuukautta. Katsotaan mitä talvella tehdään, mutta kelkkailemaan nyt ei vielä päästä, mutta täytyisi äkkiä mökille vaan suunnata, kun vesisade pikkuhiljaa vaan kovenee, mutta ei se haittaa, kun asianmukaiset vermeet, mutta jatketaan matkaa. Huhhuh, mukava semmonen vähän reilu 2-3 tunnin kävely ja nyt vaan sitten mökille saunaa tekemään ruokaa, kyllä se siitä. Tällä tavalla lähti tää reissu käyntiin.